entiset lupaukset Pro Corner, Juuse Saros, Nashville Predators. Tervetuloa lupausten matkaan. Kiitos, kiitos. Ja sulla on täällä varusteita mukana. Lähdetään vaikka patjoista liikkeelle. Juu, eli se on niin, tänä kesänä niin sai tämän CCM uuden Axis-mallin ja halusin sitä kokeilla, kun monta vuotta on sillä EFXillä vetänyt ja ihan niin kuin mielenkiinnosta. Ja nämä oli kyllä heti ekasta jäästä lähtien niin kuin hyvät, että positiivisesti yllätty. Että sillä tosi kevyet heti alkuun ja sitten semmonen, mikä tuntui erilaiselta, jos tänne on tavallaan sen pohkeeseen vähän tämmöistä paksusta lisätty. Niin okay. Tuntui, että toi vähän semmoista tasapainoa, kun on perhosessa, niin se oli hyvä. Ja ei noista remmeistä itse käytän tätä niin supertaittia, että vähän erilainen, mikä se, onko se sitten se perusversio, missä on se CSM:lläkin nykyään se yksi semmonen remmi vähän tuossa pohkeen yläpuolella, mutta itse on näillä vetänyt muutaman vuoden, niin halusin tähänkin patjaan sen. Ja sitten niin tätä nauhoitusta tuotu ihan vähän tuohon niin sisemmälle, niin se on ehkä ainoa toinen semmonen erikoisempi juttu, mutta muuten niin aika semmonen perusi. Seuraaviin patjoihin pyysin, että tätä remmiä niin siirtäisi vähän tonne sisemmälle, että se sitten tää kiinnite juttu kanssa sinne. Vähän sama kuin Powerilla ja Volvolla, että tuntuu, että se on ehkä vähän turhasti niin näin alhaalla, kun laitan sitä luistimen takaa. Jotenkin. Tai joo, patjat on semmoiset ja on kyllä tykännyt. Kevyen oloset. Joo, ne on kyllä. Varsinkin alkuun kun yleensä ottaa uudet patjat, niin muutama dekat ja tuntuu, että aika hapoilla, kun tuntuu vähän raskaalta, mutta nämä oli niin heti ekasta jäästä lähtien. Niin tosi hyvän tuntuista kyllä. Olen tyytyväinen näin. Kyllä. Miten pitkään E-Flexillä olet pelannut ja ollut silleen, niin mites toi, nyt tuli se Lefevre, tai just että CSM ja Lefevre ei vielä tee yhdessä, niin tuliko sulle siitä mitään, että ei? Että... No tietenkin harmi, että semmonen pitkä yhteistyö niillä loppui ja kuitenkin ne on tehnyt hyvää työtä yhdessä. Niin olihan se sillä harmi, että vähän riitaisesti loppui, mutta ei siinä Lefevrekin niin hyvä kama. Yhdet jäät mä kerkesin niittenkin kamaa testata, niin ihan hyvältä ne tuntui, mutta varsinkin niin patjat nää tuntui ehkä sillä itselle vähän luonnollisemmilta verrattuna niihin, että muutenhan niin hanskat suht samat ja tällainen, mutta ei hyvät kamat nekin. Mitä merkkejä tuolla alhaalla? Se on se niinku päivämäärä, milloin ne on ollut siellä liigan toimistolla tarkastuksessa. Okei. Niin se aina niin merkkaa tolleen. Joo. Niin se tulee tohon. Mikä koko suunnilleen? Osaatko sä arvioida? No, mä en tiedä tarkkaa koko, mutta mun mielestä jonkun sähköposti joskus näin, niin olisiko se jotain 3-3 luokkaa suunnilleen. Ja onko plussa? Tai saaks olla? Mä en tiedä, kun se menee toi, niinku, onko se 45% polvea niinku lonkan välissä saa peittää. En tiedä tarkkaan. Siellä on HPK:ssa mulla oli 3-4,5 ja sitten mä muistan, kun tuli ekat patit lähi Milwaukeehen, niin kyllä niistä joku ton verran lähti. Pari tuumaa meni. Niin, että kyllä se tuntuikin paremmalta. Että en sillä enää, vaikka se olisi isommat, niin tuskin niin lähtisi vaan. Niin palaisi siihen. Niin. Se trendi taitaa olla, just kun junnuillekin on. Niin kuin suositteli jossain vaiheessa aika isoja kamoja. Niin, varmaan itselläskin, kun et mikään jätti on. Mutta kyllähän se helpompi on liikkua. Joo, varsinkin pystyssä liikkuminen. Niin kun ei ole sitä tavaraa niin paljon edessä, niin tuntuu sitten vähän kevyemmältä. Kyllä. Hyvä, mennään vaikka housuihin. Siellä on mielenkiintoiset. Siellä on Saros 74. Onko kovan? Joo, kovan on. Kova laittoi sulle viestiä pari vuotta sitten, haluatko kokeilla. Ja sitten siitä lähtien on niillä tullut henkselit. On ollut kyllä tosi hyvät. Joo. Ja tietenkin siistiä, että saa vähän tuommoista pientä persoonallisuutta siihen. Kyllä. Ne on, ja muuten housut niin vuonen pöksyttä. Silloin muutama vuosi sitten, kun tuli se uudistus, että housut pienenee, niin mulla ne CSM:t oli ennen ja ne niinku tuntui sitten taas pienemmiltä mitä nämä vuonit, että sitten vaihoin vuoniin, niin on ollut kans hyvät. Kyllä. Onko noissa kova henkseleissä just se, kun tässä ei niinku edes ole oikeastaan mitään särkyvää, että se pysyy niinku aika hyvin? Joo. Ettei mene kesken peli. Niin, monesti oli niitä ongelmia välillä, jos oli jotain metallin palata, että niitä piti teippailla, niin nämä on ollut kyllä hyvät. Niitä saakin niitä eri vahvuuksina, että jäykempää kuminauhaa ja löysempää. Mä en muista nyt ihan tarkkaan kumpi versio nämä oli niistä, mutta niillä oli kans vaihtoehtona siinä. Sitten on panssari, tää on kuulemma sun tämmönen huilausasento myös pukukopissa. Joo, se on siinä roikku, eli CSM-panssari ja sitten Keneskin kädet. Siinä on vähän semmoista erilaista.
Et tuntui niin noi Geneskin kädet sillä lailla, kun niitä testasi, että aika hyvin niillä liikkuu ja sillä lailla suht kevyen tuntuiset, niin niissä on pysynyt. Mitäs kautta se kontakti tuli? Ei ole niinku ihan perus suomalainen varustemerkki. No ei, silloin just kun nämä panssarit vaihtoi se sääntö, että tuli pienemmät panssarit, niin tosi moni niinku kokeili Geneskeä ja sitten kun netissä leviää kuvia, että yksi kokeili jotain, niin sitten siitä niin... Mäkin haluan. Niin, että aika moni siinä jossain vaiheessa kokeili Geneskeä. Ja se ite niin vartalo siinä tuntui vähän semmoiselta hepposemmalta, mutta kädet oli hyvät, niin sitten päädin noihin. Ja alkuun CSM:llä itse tuntui, että ne oli tosi jäykät, kun ne joutui tekemään alusta asti ne panssarit, niin sitten meni noihin. Mutta nykyään kuullut, että ne CSM:n kädet on siitä kehittynyt niistä ekoista panssareista. Varmasti ihan hyvät nekin olisi. Kyllä. Huuva. Sitten voidaan mennä vaan kyllä hyllylle. Siellä on otat siitä vaikka räpylää ja kilpeä. Niin. Joo, eli tääkin on niin se Aksiksen malli ja niillä tuli jotain vähän uutta siihen niin kuin tähän. Olisiko tää ollut jotenkin vähän kämmen syvempi ja sitten tässä on tämmönen vähän niin kuin joustava ranne, että kai sekin jotain pientä tekee. Ja sitten me lisäsi tänne tämmösen suojaan, mutta mä pyysin nyt seuraavaan settiin, että niin saisiko ilman tätä, että ei se sinänsä haittaa, mutta kun tuon tää käden tänne sisään, niin tuntuu, että se on vähän semmonen ahtaampi. Varsinkin kun mä käytän niin Rinteen Pekalta opittu tää, että niin, kyllä, että golfhanska niin saa hyvän tatsin siihen. Niin mä pyysin, että jos sais ilman tätä, että tällä normikankaalla sen seuraava. Mutta ei, hyvältä on tuntunut. Ja sitten niin, joskus reenessä käytän harjoitusmallia, missä on vähän enemmän siellä fylliä. Niin, kun joskus tuli vähän läpi, niin sitten aina välillä jos alkaa kipeytyä käsin, niin sitten otan reenessä käyttöön. Kyllä. Otitko silloin harjoitushanska vielä, kun toi Shy Weber pelasi teidän jengissä? se ei ollut enää silloin, mutta joo, silloin varsinkin olisi ollut käyttää. Se lähtee aika lujaa. Mites sulla on luistimen naru ja singlepussi. Onko siihen jotain tarinaa? Joo, tai mä oon itse asiassa kanssa kokeillut tuplapussia, pelasin yhden kauden vissiin ja sitten on välillä kokeillut perusnauhaa, mutta ei tähän on sitten jäänyt. Tuntuu, että se on vähän pehmeämpi tatsi tuolla luistimen nauhalla ja sitten niin oli tuplapussia, mutta sillä ei hirveetä eroa, että vissiin vähän se saattaa olla, että näkee helpommin pussin läpi, mutta itse sitten ulkonäöllisesti tykkäsin tästä normipussista. Kyllä. Joo. Kilpi on siellä. Kilpi on täällä ja se on ihan perusmalli, että mä oon ottanut tällä, tähän saa kämmeneen sen, niitä on 2 vaihtoehtoa. On tää, oliko tää Nash nimellä, että se on vähän semmonen pehmeämpi pinta ja muuten ihan perussetti. Ja tännekin ne lisäsi tän suojan samalla lailla tuossa räpylässä, että pyysin kanssa, että seuraavaan settiin saisi sen pois. Mutta tietenkin ihan hyvä idea, varsinkin välillä jos tulee semmonen, että joutuu kääntämään niin, kyllä. nopea riparin. Kyllä. On ihan hyvä sillä lailla idea, että se suojaa sit siitä. Jep. Sitten voidaan vielä kypärä, mä voin antaa tosta. Joo. Mattapintainen. Joo, tää on nyt se sekamun mattapintainen. Mä en tiennyt, että se tulee tällä. Siihen tietenkin vähän jää noin kiekojedet paremmin. Ai et tiennyt? Joo, tai kuvista on sillä lailla nähnyt, mutta ihan siistihän tää, että ei sillä ei oo niin väliä. Onks tää Deivartin vaikka? Joo, Deivartin, että sen kanssa ollaan tehty nyt 5 vuotta yhteistyötä, niin on kyllä tykännyt sen jutusta. Tää maski on ollut aika kauan nyt käytössä, että siinä on vähän pintakin lähtenyt. Ja siellä on takana niin omasta haskista tommonen pieni piirros, se on ihan siisti yksityiskohta. Kyllä. Nyt sit seuraava maski tulee, se on kans Aksiksen malli, että muutenhan muoto on ihan sama, mutta ne on vähän sisustaa, niin pääsi tehnyt jotenkin turvallisemmaksi ja leukakuppi oli vähän semmonen erilainen ja pintamateriaalit vähän päivitetty. Mulla oli semmonen yhdessä testissä, niin ihan hyvältä tuntui, niin seuraava maski on sitten se Aksiksen, että tää on vielä niin tää Lefebvren kanssa tehty. Mut sä oot CSM-kypäristä tykännyt? Joo, on tykännyt, että itellä se niinku tosi pieni pää on ollut ja sitten nää sai sillain, tietenkin nääkin tulee aika kustomeina nykyään nää maskit, mutta tää sopi mulle ja on tykännyt ja yhdessä vaiheessa koitin joku kesä niin poweria, mutta siihen ei ehkä pää ihan niin hyvin istunut ja tuntui vähän painavemmalta, niin tästä on tykännyt. Kyllä.
Se on makee. No. Käydään vielä mailla läpi ja sittenhän meillä on luikkaritkin siellä vielä jaloissa. No mailla on niinku CCM. Tällä mä oon nyt pelannut kans E-Flexin näillä malleilla ja en tiedä, ei kai siinä mitään sen ihmeempää. 24 tuumaa otekorkeus. Joo. Mä en muista paljon se nyt senteissä sitten onkaan. Olisiko se 6-7? Joo. Mut joo, se on ollut monta vuotta. Tossa on pientä grippiä, mutta nyt sitten ensi kaudeksi pyysin, että jossain näitä Aksiksen malleja. Okei. Että niin, vähän vissiin pitäisi olla taas kevyempi, kun ne on tavallaan poistanut noi grafiikat tosta päältä sillä lailla aika tollainen pelkistetty. Ja tykkäät tosi kevyestä mailasta? Joo, kyllä mä tykkään. Itse asiassa ne laittoi nyt tän, niin kuin toi vanha oli Softflex ja en pyytänyt Regular Flexia, mutta ihan hyvältä se tuntuu, että itse tykkään sillä, että se on aika kovan tuntunen. Okei. On muutamat jäät on nyt tällä vetänyt, hyvältä tuntuu. Onko siinä kanssa just, että sit kun torjuu mailalla, niin lähtee niin napakasti sit lavasta? Se ehkä se tuntuma siinä ja sitten monesti tuntuu, että tulee niinku syötettyä vaikka niinku yhdellä kosketuksella syöttää, niin että kun se on semmoinen kovan tuntunen, niin tuntuu, että se ei sitten ei pyörähdä ranteet sitten. Joo. Sitten on putket vielä. Siellä on, sulla on kans Truun. Joo. Mä oon nyt monta vuotta sitä yksi osasta käyttänyt viimeiset 4 kautta. Mutta nyt on niinku tänä kesänä just sain testiin nämä 2-osaset ja onko mä nyt 4 kertaa näillä ollut jäällä. Ja tosi hyvän kyllä tuntuu, just niinku tuntuu, että on vähän kevyempi liikkua ja just niin. Saa ehkä vähän enemmän semmoista terävyyttä potkua ainakin nyt toistaiseksi, kun on näillä jäällä mitä on ollut. Että uskon, että näillä tuon sitten jatkossa vetää. Ja tyylikästä valkoista. Niin, pientä. Makeet vanhan liiton fiilistä. Niin, joo, aina pitää keksiä jotain pientä, niin pysyy mielenkiintoista. Kyllä. Mut joo, tää on kans ollut tyytyväinen näin. Ja tietenkin tää Truun niin, jalkaosa, niin se on aika lailla aina niin samanlainen. Ja heti ekasta jäästä tuntuu hyvää, että sitä ei hirveästi tarvitse niinku lämmitellä tai totutella siihen. Joo. Ainakin. Kyllä. Mitäs nyt sitten? Nyt on ankaraa treeniä ja fysiikkatreeniä, jäätreeniä ja onks niinku mitään tietoa vielä tulevaisuudesta silleen, että koska hommat jatkuu, että päästään? Niin, ei sellainen tarkempaa, että tietenkin koko ajan tulla yhteydessä on oltu ja paljon maalivahtivalmentajan kanssa soiteltu. Mutta ei sellainen tarkempaa, että aikaisintaan vissiin se on se eka joulukuuta, kun pelit alkaa. Mutta sekin voi ilmeisesti vähän vaihtua. Kyllä. Voit olla valmiina sitten niin, kyllä. Painetaan hommia. Niin, kyllä. Kiitos paljon Juuse ja tsemppiä harjoitteluun ja kauden alkuun sitten jossain vaiheessa, kun päästään taas peleille. Kyllä, kiitos paljon.